Lisäksi markkinoilla on polvisuojia. On olemassa tämä patellasuoja, jonka sä saat tukemaan sun polvea ja suojaamaan sitä. Ja sitten tämä on ihan älyttömän hyvä polvisuoja. Tämä on ohut ja sä saat tämän ihanasti vaikka sukkahousujen alle piiloon. Ja tuossa keskellä on pehmuste polvessa, että jos sä kaadut vaikka, niin se vähän suojaa sitä polvea.